South Park alkoi Suomessa tuossa just 90-luvun lopulla, ja mä vieläkin muistan, kuinka mun veli puhui siitä ihan ekaa kertaa joskus ihan tuossa ala-asteella. Kyllä, South Park oli ihan tuommoista K-18-kamaa, ja mä ja mun veli, siis tuskin vielä teini-ikäisinä, niin me jo katsottiin sitä. Tietenkään mä en voinut ymmärtää siitä vielä hevon skeidaa, kun mä en osannut enkkua ennen kolmatta luokkaa. Siis siihen aikaan kouluissa alettiin opettaa enkkua vasta kolmannella luokalla. Ja mä vielä muistan, kun me katsottiin sitä eka kertaa MTV3:lla, ja se MTV3 tietysti näkyi niin huonosti, kun me asuttiin maalla, ja meillä kaikki TV-kanavat otettiin vastaan antennin kautta. Ja se oli kuulkaa vielä sitä aikaa, kun televisio oli analoginen, ja jos oli huono signaali, niin näkyi semmoista kohinaa ja lumisadetta ja kaikkia haamuilmiöitä ja niin poispäin. Vaikka South Parkia tietysti tekstitettiin silloin, kun sitä aikanaan jo lähetettiin MTV3:lta, niin en mä ehtinyt koskaan lukea niitä tekstejä. Eikä siihen aikaan ohjelmia vielä voinut paussata muutoin paitsi sillä tavalla, jossa olit nauhoittanut sen ohjelman VHS:llä ja sä katsoit sitä ohjelmaa siitä. Ja VHS:ssäkin se pysäytyskuva ei läheskään aina ollut semmoista puhdasta niin kuin nykyään YouTubesta, vaan se oli just semmoista, että kun sä painoit pausia, niin siinä kuvassa saattoi olla jotain semmoista kaikenlaista tämmöistä ongelmaa ja tärinää ja kaikkea muuta häikkää ja muuta semmoista. No mutta palatkaamme itse sarjaan sitten. Tää kyseinen sarja on siis semmonen, joka perustuu pala-animaatio ja nykyään sen imitoimiseen, ja juonellisesti se on erittäin silleen kapinallinen kaikkea tämmöistä niin kuin uhriutumista ja loukkaantumisen kulttuuria vastaan. Eli edustit sä sitten mitä tahansa ryhmää, niin varaudu siihen, että sun edustajat joutuu pilkatuksi sarjassa. Lisäksi ne tekijät ainakin nykyään käyttää semmoista tekniikkaa, että jaksot pystytään toteuttamaan niin nopeasti, että ne pystyy ottamaan kantaa hyvinkin ajankohtaisiin meemeihin ja tämmöisiin kulttuuri-ilmiöihin. South Park siis seuraa aikaansa, vaikka tietyt päähahmot ja muut kuitenkin pysyy siinä. Paitsi että Cartman on tullut julmemmaksi vuosien mittaan. Ja että Kenny McCormack ei kuole yhtä usein. South Parkissa päähahmona on siis 4 kouluikäistä poikaa. Ja se sarja keskittyy tämän poikanelikon ja näiden perheiden seikkailuihin. Kuvitteellisessa Coloradoon sijoitetussa South Park-nimisessä kaupungissa. Tämä sarja on jopa enemmän satiirinen kuin mitä Simpsonit on nykyään. Siis mun mielestä ainakin. Ja ihan oikeasti, tässä sarjassa parodioidaan jopa Mikkihiirtäkin. Siinä se esiintyy Disney-yhtiön johtajana ja se lyö turpaa yhtä sen yhtiön työntekijää, kun se työntekijä niskottelee jostain bändin esiintymisestä. No mutta voi hyvänen aika. Enhän mä oo käsitellyt vielä edes näiden päähahmojen nimiä. Eric Cartman on siis tää nelikon läskijäsen. Siis semmonen, joka vaan nyt on äärimmäisen narsistinen nykyään. Ja jota sen takia usein epäillään, jos on sattunut jotain vakavampaa. Stan on näistä nelikoista kaikkein tavallisin, joka ei oikeastaan niin kuin, no se on valkoinen ja ei sillä ole mitään niin kuin erityistä erottelevaa ominaisuutta. Kyle on taas muuten aika samanlainen kuin Stan, mutta se on taustaltaan juutalainen. Ja sitten on tää Kenny, joka pitää semmoista oranssia hupparia ja se pitää sitä huppua niin ahtaalla, että siitä näkyy vaan silmät ja se puhuu tämmöisellä tosi suomalla äänellä niin, että siitä millään mennä saada selvää. Paitsi että South Parkin elokuvassa Kenny paljastaa omat kasvonsa yhdessä vaiheessa ja se jopa sanoo pari selvää sanaa, mutta mä en muista mitä. Jossain vaiheessa tätä sarjaa Kennin tilalla oli Butters. Butters. Mä en oikein osaa ääntää sitä. Tää tapaus on joka tapauksessa semmonen tosi naivi ja helposti hyväksi käytettävissä oleva. Ja yhdessä jaksossa Cartman jopa onnistuu huijaamaan sitä imemään Cartmanin kalua. Ja toisin kuin Simpsonit, niin South Park on selvästi niin kuin parantunut vanhetessaan. Ihan alkujaksoissa se oli vähän tämmöstä pissakakka-tyylistä huumoria, mutta nykyään se on oikein semmoista vakavampaakin satiiria, vaikka siinä on joukossa tämmösiä alkuajoista tuttuja tosi koomisia kakkavitsejä. Ja niin ikävää kuin se onkin, niin tähän sarjaan liittyen mulla on sama ongelma kuin Simpsoneissa. Eli se, että mä en pääse näkemään uusimpia jaksoja, koska vaihtelevat syyt. No yksi syy ainakin on se, että on tosi rajallinen saatavuus ja sekin, että vaikka tämän sarjan tekijöillä on oikeasti sivut, mistä muuten pääsis katsoa niitä kokonaisia jaksoja, niin ainakin viimeksi kun mä katsoin, niin se oli pois suljettu eurooppalaisilta tai ainakin skandinaaveilta.
mitä mä en taju yhtään. Mutta mä melkein sanoisin, että riippumatta siitä, että mihin ryhmään sä kuulut, niin mä suosittelisin South Parkia lämpimästi. Siis ihan oikeesti kaikkein pahimmatkin nettimeemit kumartaa tämän sarjan edessä. Niillä tekijöillä on oikeesti todella hyvä pelisilmä siihen, että mitä tahansa saattaakin tapahtua, niin se aina jollain tavalla ylittää sun odotukset. Joko niin, että jollekin hahmolle tapahtuu jotain ihan käsittämätöntä, tai sitten niin, että hahmo muuten kohtaa jonkun ihan äärimmäisen vitsikkään juonenkäänteen. Ja nämä tekijät, niin ne ei siis todellakaan ujostele. Tässä sarjassa oikeasti mikään ei ole pyhää eikä pidä ollakaan, koska muuten me vajotaan kommunismiin. Ja koomisuuden huippu tässä on loppujen lopuksi se, että aika monessa jaksossa niin ne lapset onkin lopulta viisaampia kuin ne aikuiset. South Parkin vanhatkin jaksot on jossain välissä restauroitu nykyiseen HD-muotoon. Siis ihan niin, että jokainen frame ja kohtaus on rakennettu uudestaan niin kuin uuteen kuvasuhteeseen. Ja siis niin, että se vanha ääniraita on vaan sitten poimittu siihen uuteen kuvaan. Pitäisiköhän kokeilla, josko mä pääsisin VPN:llä katsoa niitä jaksoja. Anyway, jos sä tiedät mitä tahansa kanavia, josta tätä sarjaa pääsis katsoa, niin anna sille mahdollisuus, koska mä voin taata, että joko sä tuut täysin repeämään naurusta tai sitten et. Mut mä oon ainakin nauttinut South Parkista siinä määrin, että mä en voi muuta kuin toivottaa, että näkemisiin, kuulemisiin ja animoimisiin.